oor. Je betaalt zijn schoenkaloon. Maar zo dan doe ik de rapia. Je passage in vähän täppiä. Jos sä tuut mun vastaan. Ja tuut kärkyn hasaa. Mä saan sulle. Anna se hasaa mulle. Mä maksan takaisin yli huomenna. Vaikka ei maksakaan. Mä räppäin seksuaaluun. Pitkän päivän jälkeen räppäjä Jack on tullut kotiolle päällä. Ja räppäjä Jackin veli, räppireiska tulee kotioon. Mitä hajus? Hei, voi! Mä jäksin uuden räpin sulle. Räppäjä Jack mä oon. Ja tanssin sun galoon. Mä keksin sen just matkalla tänne. Parempi on. Räppireiska on. Ja tanssin sun galoon. Ja Jack pienen. Ja Jack isona. Ja räppäjä Jackin veli. Räppireiska. Tulette näkemään nämä vielä monta kertaa. Monta kertaa. EHF. EHV filmeissä.